No niin, ajalla liikennekommentaattorit liikenteessä. Lähdetään katsomaan, missä kunnossa Kuopion kadut on tällä hetkellä. Otetaan tämmönen pikku tiekuntokartoitus vaikka tähän väliin. Ja niin kuin katukuvassa heti näkyy, niin ei täällä liikaa tilaa ole oikeasti. Mm. Ei mitään järkeä. Ja se päässä kyllähän ne on yrittänyt nyt, eipä sillä ihan jees, mutta niin kieltämättä. Tää on yksi semmonen suomalaisen talviautoilun ihanuuksia. Pikkusen on aina lunta silloin tällä. Joskus ei oo, joskus on.